Brand on suomalainen toimitilarakentaja, toiminut jo 10 vuotta ja rakentanut noin 130 toimitilaa ympäri Suomen. Kaikki tilat on niin kustomoituja aina asiakkaalle sopivaksi. Ja sen sitten huomaakin niistä, että haetaan asiakkaalta semmoisia yksityiskohtia, mitkä saa sen asiakkaan näyttämään niin kuin itseltään paremmin sitten. Eli me halutaan saada se, että se asiakkaan oma idea tulee sitten siihen runkoon ja siihen heidän toimintaan. Meidän tavoitteena on, että ne tilat ei olisi pelkästään toimivia, vaan että ne auttaisi sitä asiakkaan liiketoimintaa kehittymään ja kestämään myös tulevaisuuteenkin. MN Liftech on Manito Groupin omistama yritys, joka jakelee Maniton koneita Suomessa. Ja tänne rakentuu nyt Liftechin uudet toimitilat. Meillä on ne omat paineet tehdä kauppaa ja meillä aika menee siihen. Eli nimenomaan Brandin palvelu tässä niin auttoi meitä huomattavan paljon. He etsi tämän tontin ja ehdotti meille vaihtoehtoja. Brand on ollut helppo kumppani meille. He on tarjonnut niitä ratkaisuja, he on ymmärtänyt meidän tarpeen. Se on ehkä se tärkein asia ja kuunnellut. Ja oppinut tietenkin varmaan matkan varrella myöskin meidän toiminnasta ja meidän tarpeista. Eli on ollut helppo kumppani. Meillä on tekninen osaaminen huippua. Meillä on tosi laadukkaat isot referenssit. Meillä on tämmöinen avoin ja tämmöinen rehellinen organisaatio. Yksi iso tekijä, mikä meillä on, niin meillä on kyky lähteä tekemään kiinteistökehitystä ilman tämmöisiä pitkiä sijoittajaprosesseja. Meillä on kyky käynnistää ne hankkeet itse. Vuokramallissa on semmoisia etuja, että asiakas pystyy vapauttamaan pääomansa siihen itse liiketoimintaan. Myöskin kun tehdään vuokratilat uutena, niin ne on aina optimoidut ja räätälöidyt asiakkaan tarpeisiin. Silloin asiakas ei maksa yhtään ylimääräistä neliöistä, mikä monesti niin kuin vanhoissa vuokratiloissa on ongelma. No meille asiakaskokemus on erittäin tärkeä ja me halutaan erottua sillä ja halutaan myöskin ylittää se asiakkaan odotukset siitä. Eli ihan parhain asia meissä on se, että meille voi tulla vain juttelemaan omista tilatarpeista ja siitä me saadaan rakennettua tilat sitten lopputuloksena.